koira kalastaa. Joo, täällä ollaan Eomer Fishing Centerissä ja tämä jakso keskittyy nyt kalastusjakson perhokalastukseen. Ja sitähän viime vuonna paljon toivottiin ja nyt sitä tullua. Ensimmäinen jakso alkaa heti perhokalastukselle kalastukselle ja minä olen täällä perhokalastuskurssilla Eomer Fishing Centerissä, mitä ne järjestää aina tietyn väliajoja. Ja siitä lähdetään nyt ensimmäisenä metästämään sitä elämäni ensimmäistä perhovehkeen saatua kirjolohta ja sitten tällä luonnonperäisiä kaloja kanssa, että ei ole kaikki istutettu. Lähdetäänpä tästä. Jatketaan tämän jakson parissa eteenpäin. Siinä mulla on perhoja ja nyt on niinku pinkki ja oranssi ja valakone. Ne on nyt siellä toiminut. Sen toisella puolella mulla on tuodaan sitten kesällä erilaisia perhejä, mutta nyt toimii tämmöistä. No niin, nyt siellä vähän perhohommia aloitellaan. Aloitellaan ja käypään täällä kahtomassa, miten se olisiko täällä kalaa syönnillä jo. Niin. Joo joo, tiellähän on sitten Harri. Kauanko sinä olet Harri ollut oppaana? Ammattioppaana vaan nyt semmoisen 10 vuotta. Joo. 10 vuotta tuo kalahommaa tehnyt tietysti ikäni ja perhokalastusta on semmoinen 45 vuotta. Joo. Joo. Nyt kun otetaan sitten, että olisiko teillä lohikaloja? Joo. Eli tässä on sun aika tyypillinen korkean kylmän veden alue. Eli tämmönen aika hidasvirtainen suvanto. Ja näkee, että toi kovempi virtaus painuu ylempi niinku tota reunaa. Tälle reunalle jää tommonen tyynempi, vähävirtaisempi alue. Kylmän veden aikana lohikalat kerääntyy tähän hitaaseen virtaan taikka sitten ihan tuon reunaan. Joo. Eli koko tämä alue tästä on oikein hyvä. Tässä on hyvät mahkut jopa meritaimeneen. Joo, kyllä. Tässä näkyykin sitten reisun jännittävin hetki. Eli tässä kun minä nypytän siimosta, niin siellä aalto lähtee perässä niin kuin näkyy tulemaan. Ja niin kuin Lunnelini Harri sanoo siinä alakopätkissä, niin tätältä pystyy saamaan tätä meritaimenta, niin siinä oli mahdollinen meritaimen perässä ja siinä näkyy, kun tarkasti katsoo, jos katsoo sitä pätkeä, niin se lopussa näkyy, kun siinä vilahtaa semmoinen hoppea kylki, että se oli mahdollisesti meritaimen. Eikö sitä? Kolme viikkoa, kun sitten se joesta se seis. Se toinen metri. Joo. Ei siinä pitkä peli. Ei siinä. Eikö tuntunut hyvälle, kun itse omilla vesillä... Siellä on... On iso. Siellä on taas kaveri. Jätkö iso? Pieni. Se otti siitä ruohoista. Niin on. On!
Kyllä se vähän tahtoo laittaa kampoihin. Aika mukavalta tuntuu. Vaikka pikku haakkeen verran. No, toi virtaava vesi vielä tekee. Saa käyttää sitä hyväksi. Siinä se on. Ensimmäinen kirjolohini perhovehkeli. Mitä oli sanoa? Mahtava homma. Oli olo niin kuin olisi jossakin merikarvialla ollut. Ja se tähän nyt kaveri takaisin kasvamaan. Sinnellään. Millä fiiliksillä? Hyvät fiilikset, että 15 minuuttia kerkesi kalastaa, niin sieltä se tuli se ensimmäinen. Elämän ensimmäinen perhokala. Joo, nyt ollaan kotona tosiaan. Ja loistava kurssi oli siellä Eomer Vissi Centerissä. Ja mulla oli tämä tosiaan Airflow niin tämä premium-setti käytössä ja se on aloittelijalle tehty setti ja siinä on erityisesti panostettu siihen siimaan. Siima, että siinä on hyvä siima, mutta minä opin sillä kyllä toista kertaa olin nyt niin kuin virallisesti perhokalassa elämäni aikana ja opin heittämään ja niin siellä käytiin kaikki läpi perhosidonta, tekniikat, koskenluku, kaikkea tämmöistä. Tosi hyvä reissu oli ja karkuutuksia mulla tuli kaikkia viisi kirjolohta karkuutin ja siinä oli tosiaan se mahdollinen meritaimenkin seurasi yhdessä vaiheessa se jännittävä kohta ja se oli se jännittävin kohta tällä reissulla, kun se lähti seuraamaan, näkyy se aalto siinä yhdessä pätkässä. Mutta lopetellaan tämä jakso tähän ja seuraavalta perhojakso on jo sitten toukokuun alussa luvassa, kun minä lähden uudestaan merikarvialle, niin kauppias päiville ja siltä tullaan muutakin kalastusta. Palataan silloin asiaan ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. OneYear.fi Spin Tube Nikano.